Tässä osiossa sitten päästään siihen varsinaiseen asiaan, eli kielitietoisuuteen. Tähän mennessä tässä koulutusosiossa on käsitelty vähän semmoisia taustatekijöitä sille, miksi me puhutaan kielitietoisuudesta niin paljon ja miksi kielitietoisuutta tänä päivänä tarvitaan erityisen paljon. Ja sitten on puhuttu siitä kielitaidosta ja käsityksestä siitä, että minkälaista, mitä me ajatellaan kielitaidosta. Ja nyt päästään sitten määrittelemään, että mitä se kielitietoisuus oikeastaan sitten on. No, kielitietoisuudessa on tärkeää se, että ymmärretään se, että kieli on tärkeä asia semmoiselle oppijalle, joka tulee opiskelemaan ammattia tai sitten peruskoulussa jotain ainetta itselleen vieraalla kielellä. Eli se kieli on todella tärkeä, ja sen lisäksi, että opiskelee ammattia, niin opiskelee myös kieltä samaan aikaan. Kielitietoisuus on myös ammattitaitoa, siis opettajan omaa ammattitaitoa, koska se, että on kielitietoinen, niin se tarkoittaa sitä, että tuntee oman alansa kielen. Ammatin opettaja on oman alansa kielen tuntija. Ja sitä kautta myös sen alan paras suomen kielen opettaja ja kielellinen malli. Ja kielitietoisuus toteutuu parhaiten, jos se tapahtuu vuorovaikutuksessa ammattiopettajan ja suomi toisena kielenä opettajan kanssa. Et suomi toisena kielenä opettaja voi auttaa siinä suomen kielen kanssa, mutta hän ei taas tunne niitä ammattisisältöjä eikä pysty sitä kautta myöskään pääsemään kiinni siihen ammattialan kieleen. Ja sitten taas ammattiopettajalle voi olla vaikea hahmottaa sitä, että millä tavalla sitä oman ammattialan kieltä voi harjoitella, mutta sitten kun toimitaan yhteistyössä, niin saavutetaan hyviä tuloksia. Ja sitten oikeastaan tänä päivänä jokaisen opettajan velvollisuus on olla kielitietoinen, koska me eletään nyt semmoisessa maailmassa, jossa opiskelijoilla on hyvin erilaisia kielellisiä taustoja, niin opettajien on oltava kielitietoisia. Opettajien on pohdittava sitä oman aineensa kieltä. Kielitietoisuus on myös olennaisen ja keskeisen tunnistamista. Sitä, että tietää, mikä on tärkeää omalla alalla. Ja mikä on turhaa ja minkä voi sitten niin kuin ehkä jättää syrjään, että pystyy karsimaan semmoiset ehkä häiritsevätkin tekijät ja keskittymään siihen olennaiseen. Kielitietoisuus on opiskelijan havainnoimista ja auttamista, sitä, että seuraa sitä opiskelijaa, mitä hän ymmärtää, missä hän tarvitsee apua ja tukea. Kielitietoisuus on ymmärrystä siitä, että sisällöt ja kieli kuuluu yhteen ja nivoutuvat yhteen ja saavat merkityksensä vain toistensa kautta. Kielitietoisuus on välttämätöntä. Tämä on ihan saavutettavuus- ja tasa-arvokysymys. Eli me ei voida ylenkatsoa kielitietoisuutta senkään takia, että meidän on tehtävä meidän opettamamme aines kaikille yhtä hyvin saavutettavaksi. Kielitietoisuus on sitä, että tietoisesti kiinnitetään huomiota siihen opiskelijan kielitaitoon, ja sitten samalla kun opetetaan ainetta, niin sitten pyritään siihen, että se opiskelijan kielitaito kasvaa. Kielitietoisuus on sitä, että huomioidaan kieli niissä materiaaleissa, joita käytetään, huomioidaan kieli
eri tilanteissa, joita siellä opetuksessa tapahtuu, omassa käyttäytymisessä, kaikissa säännöissä, eli se kielen ymmärrettävyys ja saavutettavuus, sen on oltava tämmöisenä kantavana ajatuksena koko ajan. Kielitietoisuus on opiskelijalähtöisyyttä. Eli opettajan on huomioitava se, että minkälaisia tilanteita ja tekstejä se opiskelija kohtaa. Eli kun mietitään, että minkälaista kielellistä aineista ja minkälaisin kielellisin keinoin sitä omaa ammattialaa opetetaan, niin täytyy miettiä myös sitä, että minkälaisiin tilanteisiin opiskelija joutuu sitä siinä ammatissa työskennellessään, minkälaista kieltä hän tarvitsee niissä tilanteissa, minkälaisia tekstejä sekä puhuttuja että kirjoitettuja hänelle tulee vastaan. Mikä on hyödyllistä, tarpeellista, mikä auttaa ja palvelee sitä opiskelijaa oikeasti. Minkälaisia sanastoja, mitä sanastoa, fraaseja, lauseita hänen täytyy osata käyttää. Minkälaisen aiheiden kanssa opiskelija on tekemisissä siinä ammatissa tai ammatin opiskelussa. Et mitkä aiheet on niitä, joita täytyy nostaa ja korostaa. Kielitietoisuus on sitä ja sillä tavalla opiskelijalähtöistä, että täytyy seurata sitä opiskelijaa ja osata arvioida, että kuinka paljon opiskelija ymmärtää. Ja kielitietoisuus on sitä että ja sitä kautta opiskelijalähtöistä, että ymmärtää sen, että mikä on tärkeää ja mikä on turhaa. Ja sitä kautta se on siis jälleen kerran oman alan ammattitaito, että osaa omasta alastaan sanoa sen, että mikä tässä on arvokasta, keskeistä ydinsisältöä ja mikä ei niin tärkeää. No, kielitietoisuus on ammattitaito on myös sillä tavalla, että se on pedagogista taitoa, se on opettamisen taitoa ja se on oikeaa asennoitumista. Se on ajanmukaista ammatillista osaamista, se on sitä, mitä tällä hetkellä tarvitaan opettajilta. Se on semmoinen asia, jonka tämä muuttuva maailma on meidän eteen tuonut ja se on asia, jota me ei pystytä muuksi kääntämään, vaan meidän on hyväksyttävä ja kehitettävä itseämme sen mukana, miten tämä maailma kehittyy ja minkälaiseksi tämä maailma muuttuu. Ja se on niin kiinteä osa opettajan osaamista tällä hetkellä, että siihen on vaan harjoiteltava, harjaannutettava itseään. Kielitietoisuus on kykyä selkeyttää sanottavansa ja se palvelee sillä tavalla ihan kaikkia oppijoita. Et ei tarvitse ajatella, että tämä palvelisi vain maahanmuuttajataustaisia oppijoita, vaan se, että osaa selkeästi kertoa asiat, niin sehän palvelee ihan kaikkia oppijoita. No, tässä on tulossa pian parin pian kuluttua oppimistehtävä, johon tämä on jo ensimmäinen askel. Eli tämmöinen vihkonen on netissä julkaistu kun 12 askelta selkokielen opettamiseen. Se on vuodelta 2016 ja tässä on ne 12 askelta, jotka siinä on esitelty matkalla kohti selkokielisyyttä. Ja ne voitte tästä lukea, mitä ne ovat. Ota selkoa, että tiedä asioista, niin se auttaa jo. Käytä yleistä sanastoa ja selitä uudet sanat. Korosta, toista rytmitä, puhu yhdestä asiasta kerrallaan, vältä vaikeita rakenteita. Keskustele, kysele, älä luennoi. Käytä ilmeitä ja eleitä. Ota kuvat ja esineet avuksi. Käytä selkoaineistoja. Kirjoita selkeästi.
anna selkeitä ohjeita ja pyydä palautetta. Näihin te pääsette tutustumaan kohta paremmin tuossa tehtävässä, joka tuolta on piakkoin tämän esityksen lopussa tulossa. Vielä kielitietoisuudesta sen verran, että selkokielisyys ja kielitietoisuus ei ole aivan sama asia. Että selkokielisyys voi mennä semmoiseen hyvin yksinkertaistettuun opettajan puheeseen, mutta siihen ei kannata ainoastaan mennä, koska opiskelija tarvii myös sitä oikeaa kieltä, kykyä tunnistaa oikeaa tämmöistä niin kuin vaikka työelämässä käytettyä kieltä. Et työelämässä ei helpoteta, ei puhuta opettajan puhetta, joka on yksinkertaistettua ja mukautettua, vaan työelämässä puhutaan oikeaa niissä tilanteissa käytettävää kieltä ja opiskelijan on opittava kuuntelemaan myös sitä. Eli kielitietoisuus on sitä, että tunnistaa ne tyypilliset kielikäytänteet ja sitten osataan auttaa opiskelijaa ymmärtämään, että mitä ne tällä ammattialalla käytetyt sanat ja lauserakenteet tarkoittaa. Eli ei pidä olla semmoisena esteenä todellisuuden ja sen oppimisympäristön välillä, vaan avattava sille opiskelijalle myös ne vaikeat sanat ja vaikeat käsitteet ja vaikeat rakenteet, joita siellä työelämässä ja tosi maailmassa tulee vastaan. Ja sitä kautta sitten niin kun annettava opiskelijalle pääsy näihin kielikäytänteisiin, että ne avataan ja niitä pureskellaan, mutta niitä ei pimitetä, eli ei puhuta pelkkää selkokieltä, vaan kerrotaan, että tämmöistäkin kieltä täällä käytetään ja tämmöistäkin sun olisi hyvä osata, mutta se tarkoittaa tätä ja tätä ja tätä. Että se pilkotaan ymmärrettäviin osasiin ja sen jälkeen harjoitellaan opiskelijan kanssa sen semmoisen kielen käyttämistä. Nyt sitten tehtävä. Eli nämä 12 askelta selkokielellä opettamiseen, tässä on linkki sinne. Lue tämä opas. Siinä on joku aika montakin sivua, että tässä on aika hyvin ja perusteellisesti päästy tähän asiaan. Ja sitten tehtävänä on, että mietit omaa opetusta kaikkien näiden 12 kohdan valossa. Ja nyt konkretiaa, eli anna konkreettisia esimerkkejä, miten toteutat tällä hetkellä jo, tai miten voisit toteuttaa näitä selkokielen askelia omassa opetuksessasi tai omassa työssäsi. Ja palauta vastaukset tänne palautuskansioon.